50 vuoden aikana Amerikassa tehtiin lukematon määrä jazz-kappaleita, jotka jäivät elämään lukemattomissa uusissa sovituksissa. Jotain vetovaa niissä täytyi olla, ja eri jazz-tyylisuuntien edustajat löysivät inspiraation uusiin sovituksiin. Kun näitä teoksia kuuntelee nyt, voi tehdä musiikkimatkan läpi vuosikymmenten erilaisten tyylien ja muusikkojen tulkinnoiden siivittäminen. Olen Sakari Sarho ja soittelen näitä standardikappaleita, eli stankkuja, tässä ohjelmassa. Ensimmäisenä lähdemme karavaanin matkaan. Karavaan on Juan Tizzolin ja Duke Ellingtonin säveltämä jazz-standardi vuodelta 1936. Ellingtonin orkesteri soitti kappaletta usein ja levytti erilaisia sovituksia siitä. Ellingtonin yhtyeellä oli tapana soittaa se aina konsertin toisena kappaleena. Ihan ensimmäisenä levytyksen kappaleen teki Bernie Pichard yhtiönsä kanssa. Vuonna 1946 Billy Eckstein onnistui tekemään ensimmäisen hittiversion Nyt sanojen kanssa. Sanat kirjoitti Ellingtonin manageri Mills. Kappale esitetään kuitenkin useimmiten instrumentaalina, eikä Millsin nimeä aina mainita. Toisen säveltäjän Tizzolin kerrotaan alun perin myyneen oikeudet kappaleeseen Millsille. Vain pienen $25 hintaan. Mutta myöhemmin kappaleen muodostettua hitiksi, Mills suostui myöntämään basunistille osan sävellyksen rojalteista. Kappaleessa vuorottelevat latinomusiikki, pohjaiset, rytmiset osiot ja jatsamaisemmat, harmonisesti monimutkaisemmat jaksot. Tässä toisen säveltäjän Duke Ellingtonin alkuperäinen idea kappaleesta. Karavaan. Thank you.
Karavaan oli suosittu isojen bändien ohjelmistossa 30-luvulla. Mielenkiintoinen muista poikkeavan version vuonna 1937 esitti Mills Brothers. Siinä instrumentit esitettiin laulujäljitelminä. Vuoteen 50 tultaessa kappaletta soitettaessa oli tapana antaa rumpalille rumpusoolo. Sitä onkin tapana odottaa, kun biisi alkaa soida. Muusikko ja säveltäjä Frank Zappa huomautti kerran, että haluan kuulla Karavaanin vain rumpusoololla. Kuunnellaanpa, kunnioittaako vuonna 1931 syntynyt Phil Woods kappaleen perinteitä antamalla rumpalilleen soolon. Reino Helsmaa teki suomenkieliset sanat nimellä Karavaani ja se levytti ensimmäisenä lauluyhtye Trubadurit vuonna 1956. Seuraavana vuonna siitä teki oman versionsa Olavi Virta. Karavaanin melodiassa on paljon kromatiikkaa eli puolisävel askeleita. Se tekee siitä eksoottisen ja hauskan soitettavan, koska kappaleen ensimmäinen osio koostuu vain kahdesta soinusta, siinä on paljon mahdollisuuksia koristeluille ja perusharmonian laajentamiselle. Säveltä on soitettu yleensä erittäin kirkkaalla tempolla, mutta joitain on viettänyt vetää se mahdollisimman hitaasti. Bebop-muusikko Thelonious Monkin omaa musiikkia pitivät jotkut kriitikot liian vaikeana suurelle ostavalle yleisölle. Kun Monk siirtyi vain $100 hinnasta uudelle levymerkille Riversidelle,
vaatitämme tekemään helpomman kappaleen ja näin liittyi Karavaaniin mukaan myös Mank. Mank tarjoaa funk-tyylisen Karavaanin. Tässä on loistava bassosoolo Oscar Pettifordilta. Otetaanpa Just One of Those Things kappale levylautaselle. Se on Cole Porterin säveltämä ja sanoittama musiikkikappale vuodelta 1935 Broadway-musikaalista Jubilee. Musikaali oli kaupallinen floppi. Yhtenä syynä siihen oli suuri lama, mutta myös se, että Cole Porterin sanoituksiin oli sekoitettu kriittisiä arvioita ja vitsejä heidän kuuluisista läheisistä ystävistään. Tämä käytäntö ei ollut silloin epätavallista. On sanottu, että hänen lyriikkaansa vaikutti siltä, kuin se olisi kirjoitettu miellyttämään vain 18 ihmistä. Viimeinen niitti oli, kun Jubileen päätähtöinen Mary Poland otti hatkat ja lähti Hollywoodiin. Peggy Lee kertoo nyt meille sisäpiirivitsejä Cole Porterin säveltämästä ja sanottamasta musiikkikappaleesta Just One of Those Things. Ei välitetä juoruista, vaan kuunnellaan hienoa sävellystä, josta pian kehkeytyi klassikko. As Dorothy Parker once said to her boyfriend, fare thee well. As Columbus announced when he knew he was bounced, it was swell, Isabel, swell. As
as the lark said to Eloise, don't forget to drop a line to me, please. As Juliet cried in her Romeo's ear, Romeo, why not face the fact, my dear? It was just one of those things, just one of those crazy flings, one of those bells that now and then ring, just one of those things. It was just one of those nights, just one of those fabulous flights, a trip to the moon on gossamer wing. Just one of those things. If we thought a bit of the end of it when we started painting the town, we'd have been aware that our love Tämä laulu menetetystä rakkaudesta on kaikkea muuta kuin tunteellinen. Se on lähes koominen ja siinä on runsaasti Porterin tyyppistä sisäistä riimittelyä. Romanssi on ohi, mutta se ei ole syy osoittaa lapsellisia tunteita. Romanssin alussa koetaan kellojen huminaa ja kuutamon siltaa, mutta nyt se on loppu. Aamen. Kivaa oli, mutta kaikki oli vain noita lapsellisia tunteita. Niin, vai oliko sittenkään näin? Musiikki heijastaa samoja ristiriitaisia tunteita. Stemmoissa on vauhtia ja ajoittain murtuvaa energiaa. Coleman Hawkins on saksofonillaan nyt näiden tunteiden tulkkina. Thank you.
Tämä ristiriitaisuus voi tuntua uhkaavalta. Siitä voi johtua, että jatsin bebop-pioneerit olivat ensimmäisiä taiteilijoita, jotka kokeilivat musikaalisia raja-aitoja tämän kappaleen uusissa tulkinnoissa. Cannonball Adderley oli yksi näistä jatsin bebopin pioneereista. Julian Edward Cannonball Adderley soitti muun muassa Miles Davisin kvintetissä ja vieraili Suomessa ensi kerran Porin jatsissa kesällä 72. Tässä Cannonballin sävykäs versio Just One of Those Things vuodelta 58. Thank you.
Tältä kuulosti matka tuttujen biisien kanssa läpi vuosikymmenten. Kuuntelemme siinä.